Tervetuloa seuraa Pohjois-Karjalan avoimien kolmatta kierrosta. Ollaan tällä kertaa Lykylammella ja Joensuun Onttolassa. Meillä on kutkuttavan jännä tilanne. Toni Jaatinen tässä kuvissa pelasi tokan kierroksen jäätävän 14 alle ja otti sille kärkipaika yhteistuloksen 20 alle. Ja Tero Jaatinen sinne kakkosena ja Sammi Pylkki kolmosena ja sitten kärkikorttia tähdittää Sami Åström. Ja täällä selostamossa edelleen Sammi Pylkki ja Lehtisen Tatu, terve vaan. Kiva päästä kattelemaan. Joo, miten? Tosiaan meillä Jaatisen pojat on kärjessä. Toni on vähän karannut Teroon 6 heittoa ja sitten meikäläinen siinä Teron kanssa yhden heiton päässä Terosta. Ja Samu taisi sitten olla susta yhden heiton päässä. Kyllä. Samu oli siinä heti perässä. Jylin äijiä. Ykkösväylä. Nykylammella. Tämmönen kiva aloitusväylä metsäradalle. Päästään kuitenkin avoimella heti pelaaja. Joo, tässä on heittää. Tässä oikeastaan voi heittää sekä fore että backeria. Nopea greeni, eli pitää tosiaan ottaa huomioon se, että kiekon osuttua maahan vielä tapahtuu paljon asioita. Kyllä. Tässä ehkä toivoisi semmoista, just tämmöistä, että heitetään se ihan tuolta auttia nuolemalla ja jätetään se vajaaksi tuosta korista ja toivotaan hyviä liusuja ja skippejä koria kohti. Ilmeisesti aika navakkaa tuulta. Ainakin näistä lipuista päätellen. Joo, siinä oli aika tuulta. Rankkaa tuulta meillä tarjolla. Tero lähtee kanssa foreen hakemaan ja näyttää näköinen aika hyvältä. Leveltä linjalta ja korkeana ja jaksaa tulla sinne. Ja ihan parkki, siinä Terolta hyvät reaktiot. Sitten itse Sammi Pylkki. Meinaatko lähteä matkimaan samaa linjaa? Ei, itse asiassa mä heitän vähän erilaista. Mä heitän pikkasen hitaammalla kiekolla. Mä heitän enemmän korea kohti. Mulla on Jet Raptori kädessä. Tää on semmonen kulutettu Raptori, että tää kääntää vähän yli. Mä heitän enemmän korea kohti, aina sen kiekon kääntyä yli. Ja sit otan siihen feidit. Ja hieno heitto. Siihen se tulee 6 metriä. 6-7 metriä, joo, siitä on ihan hyvä aloittaa. Samu selvästi lähtee sitten hakemaan backeria. Joo, se on käytännössä se peilikuva tuohon heittoon, tuohon foreheittoon, että haetaan tuonne OP-linja yli ja niin kuin Samu tekee ja annetaan sen kiekon tulla. Ja Samulla ehkä näytti aluksi siltä, että se saattaisi tulla, mutta toi tuuli aika hyvin otti sitä kiekkoa vauhtia pois, niin se ei päässyt tonne sitten. Ja kaikki on ringin sisällä. Kaikki ollaan reippaasti ringin sisällä, että jos tässä ollaan kauimmainen, niin kyllä tämä kärkikortin menolta näyttää heti. Ja käpy potkitaan pois sitä kengän alta. Keskitytään puttiin. Ja varmasti hyvä. Sinne viiksaille. Se on hyvä. Semmoinen nose down kuitenkin toi sun putti, että se ei sieltä enää poistuu, kun se sinne menee. Toni ottaa Toni siinä oman aikansa. Tässä Toni oikeastaan, niin kun katsoo Toni housun lahkeita, niin kyllä siellä vähän tuulen lepatusta on. Ja hakee, odottaa semmoista rakoa siihen, että se tuntuu hyvältä se putti. Nyt näkyy heti, että housut ei enää lepata niin pahasti, niin nyt aletaan sitten ja tekee sitä suoritetta. Ja Tonilla nämä maneerit on hyvin originaalit. Ja Tonilla tosiaan pieni vastatuuli tuossa oli ja siinä huomaa Tonin reaktiosta, että puhalleltiin, että kovaa piti putata, että se menee perille asti eikä tuuli kerkeä hirveästi vaikuttaa. Voi, siinä. Pikkusen liikaa viiksaidille. Olisiko tuo kori vähän jopa vinossa sinne päin, kun katsoo tästä näin. Niin liekkö.
vähän nopeasti otti sen putin huulen kanssa, että siinä oli ehkä tuulessa, ehkä oli hyvä tuulirako ja ajattelin, että nyt mä painan sen siitä ja sit voi helposti käydä näin. No niin, siirrytään kakkosväylälle. Tää väylä jakaa mielipiteitä. Mä tykkään tästä. Tässä voit ottaa oikeesti isoa kalaa korttiin. Mä tykkään tästä kans tosi paljon. Vaikka tää kaartaakin tonne heittäjästä katsottuna oikealle, niin tää ei oikeastaan oo fore-väylä. Ei todellakaan. Fore on tuolla niinku näkyy, niin toi oikea puoli on synkkä. Se on jyrkkä rinne. Tässä ehkä halutaan heittää semmonen ylikääntävä rysty. Antsa, joka palauttaa pikkasen. Ja kyllä. Toi on aika usein myös aika safety-peli, että heitetään tonne aika suorana. Ja se on se virhe, minkä tässä haluaa tehdä, jos jonkun virheen haluaa tehdä, kyllä, että ei halua missään nimessä joutua tonne oikealle ja sinne rinteeseen. Juuri toi, että jätä antsa pois mieluummin kuin se, että laitettiin liikaa antsaa, mitä Terolla kävi tässä, mutta nyt oli hyvä osuma, että se kimpostanut vasemmalle, koska siellä voidaan olla. Siellä on suht turvallista olla versus se, että olisi kimmonut tuonne oikealle alas, koska tuolta oikealta tosiaan niin isoja kalojakin on otettu. Sitten Sammilta lähtee aika kivan näköisesti. Erittäin hyvä heitto. Joo, se osui vielä tuossa lopussa puuhun. Se oli ehkä vähän turhan kova tähän väylään. Ja osui puuhun ja jäi tonne hyvin. Linja osui kuitenkin kivasti. Kyllä. Se käänsi kivasti pikkusen yli. Ja Samukin heittää tähän sitä rystyä hitaalla kiekolla. Selvästi kaikki varoo sitä oikeaa puolta, että sinne ei vaan halua joutua. Samulle tuli hyvin tohon. Noin ja tää ei ole helppo paikka. Ei ole. Tää on siinä, että haluuko runata? Ei tästä kukaan runaa. Että se, että jos sä runaat vähänkin väärään kohtaan, erollaan tonne alas. Että toi on niinku, kori on niin kielekkeen reunalla, että jos se tippuu kori alta, niin sit se rullailee alas. Pysähdy. No se oli kyllä mennä vähän ehkä heikko. Että se, niinku, se tuli jo 8 metriä ennen kori alas tonne vasemmalle. Joo. Siihen kielekkeen reunalle, mutta ei se kyllä noin huono heitto ollut. Osu juureen ja nousi pystyyn. Siinä on vähän jännää siinäkin, että Tero on varmasti tyytyväinen lopputulokseen. Kyllä varmasti. Samu on siinä semmoisella, mitä tästä olisi, 14-15 metriä. Tuossa oli hyvä runi tähän, että laitetaan se varmasti hysseen, että se tulee sitten tänne safety puolelle. Ja Tero käy pelaamassa paarinsa pois sillä välin, kun meikä opasti Tonia, että missä Toni kiekko. Niin kuin tästä näkee jo, niin kuin tästä kamerakulmasta, että kuinka jyrkkä tuo alamäki on. On ja puuta on tielle. Todella jyrkkä. Toni on siis vanha lentopalloilija ja sieltä on tullut noin maneerit tuohon olkapäähän. Tuo on kai ollut jonkin sortin olkapäävammoja. Joo. Tässä oli hauska tarina. Mä kävin merkkaan ton kiekon ja menisin hukata markkerini tuohon mustikkavarpuihin. Sitä etittiin sitten kissojen ja koirien kanssa. Siinä ollaan pöydiputilla. Olisiko tosta 5 metriä? Oh. Vähän weak sidelle, mutta varmasti jännitti, kun siinä on siinä on se kuolemarinne takana ja joudut polvelta puttaan tuosta. Varvut ottaa vähän kiekkoon, kun viet sitä taaksepäin. Siinä Peronkaan vähän ilmeilti, että mitä siinä kävi, niin no, se on puolittainen, puolihuolimaton putti. Sitten tullaan kolmosväylälle. Ei järin pitkä sellainen, mutta ylämäkeä 10 metriä. Tässä heitetään aluksi semmoista antsaa. Ja tässä on muuten Tero heitto tainnut jäädä välistä, koska meikäläinen on tässä avaamassa ensiksi.
Siinä otti Samu, minä ja Tero äsken birdit ja Tonille poki edelliselle. Eikö paarit pelasitte? Eikö paarit, niin. Ja nyt tulee sitten Sammin avaus, eli Teron avaus on ilmeisesti jäänyt sitten kuvaamatta. Joo, tässä yritetään heittää tuommoista ylikääntävää heittoa. Ja onko vielä mahdollisuus birdiin ton jälkeen, kun osuu tuohon? Se on aika menetetty tapaus, niin sanotut, että se on aika tiheät metsä ja todella vaikeat paikkoja siellä. Siinäkin Samulla on hyvännäköinen heitto, mutta osuu vielä puuhun. Joo, kyllä tästä varmaan Teron heitto on jäänyt kuvaamatta. Mutta Tero on tunnetusti nopea pelaaja. Kameramies ei pysy perässä. Toni heittää upsia. Ja hyvän näköinen on muuten upsi. Mutta vähän se siihen. Toi on todella tiukka toi aukko, että siihen pitää osua. Ja vielä on pitää osua hyvin, että osua tässä vielä edessä. Joo, Samu on tässä ihan hyvällä paikalla, vaikka puu osuma tulikin. Että tästä on semmoinen 90 metriä matkaa korille. Toki puolet aika noususta jäljellä. Vähän näyttäisi matalalta tuo heitto, mutta linja oli aika hyvä ja kyllä se sinne 15 metrin taitaa tulla. Joo, ylämäki putti. Joo, ja mulla tosiaan kikkasi tänne vasemmalle, ei ehkä niin rankasti miltä se näytti. Tuossa on pieniä aukkoja. Siellä tuijotetaan aukkoa syvästi. Ja kyllähän se siihen aukkoon osuu. Pikkusen liian korkea ja pääsee foreen feidaan tonne rinnettä vasten. Ei vieläkään näy Teroa. Onko niin, että Tero on myös toisen heittonsa heittänyt niin pikkelä, vai onko hänellä sitten ollut niin hyvä se eka heitto, että vai onko Tero joutunut keskeyttää? Olisiko tullut jotain? Koska nyt ei ole Teroa nähnyt kamerassa. En nyt kyllä muista, että olisin nähnyt. Eikä ole semmoista jaatismaista hilpeyttä ollut. En ole kuullut näistä heitoista. Toni heittää toisen upsiin ja pääsee siihen. On ei, se Tero. Siellä se Tero oli. Siellä, mitä? Siellä se Tero on. Aha, Tero on tullut tänne 30. Ihme keskus sitä heittoa. Ei sitä on viittitty edes kuvata sen verran härski äijä. Härski heitto. No, se on tommonen kevyt neppasu tosta noin. Ja se on ollut niin järkyttävä avaus, että se on sensuroitu. Pöydi pois. Toni tosiaan kahdella upsilla tässä 15 metriä korista maksimissaan, mutta ei ole mikään helppo. Tuossa on varmaan 3 metriä vielä nousua. On, ja sitten kun osut ylä- tai alapantaa, niin kaikki tietää, mitä tämmöisessä rinteessä voi tapahtua, vaikka tuossa nyt noin tukkeja onkin tuohon kasattu. Tosin kakkoskerroksella nähtiin Tonilta jäätävän varmaan puttaamista, mutta nyt liekkö sitten tajunnut ton tilanteen, että tällä kerroksella johto on sen verran varma vielä, että tässä on kuitenkin Teroon 5 heittoa ja meikäläiseen 6 heittoa, niin ei tarvi. Tuuli tuhisee kameraan myös, että mulla on siellä semmonen vähän reilu kypä, jännäputti. Et varmaan edes lähtenyt. En lähtenyt, koska jos mä olisin lähtenyt, niin se olisi mennyt, saattanut tulla tänne pitkälle. Ja kyllä mä mietin, että miten tuohon pystyy tuohon greenille seiftaankin. Joo. Ei mikään maailman helpoin green, jos seiftutaan. Ja ei varmasti. Siihen jää semmoinen 4 metriä. Ja jos sitäkään. Tero nostelee todella Tero hienon pörän. Tero nätisti birdiin ja muut keräs paariin. Ja mennään eteenpäin. Tää on yksi mun Lykylamme suosikkiväyli. Tää on todella hieno väylä. Tää on kyllä tosi makea sillä, että heitetään rystyllä vähän ylikääntävää. Se laakson yli heitetään. Tossa on niin iso lasku, mutta sitten se nousee uudestaan tonne ja oikeastaan niin kuin plus minus nolla. Niin kuin olisiko se suunnilleen samalla tasolla? Samalla tasolla taisin tuossa väyläopastessa olla, että nollaa ja vähän Tero menee tuolta vähän niin kuin sneakillä, että Tero meni tuosta puitten välistä, että toi väylä menee tuosta oikean kautta.
Ja sit palauttaa tonne. Mikäs on miehellä kädessä? Mulla on tota Jetbootsi. Tää on meikäläisen Figaro-stämppi ja siinä lukee, että silmäkkiin ja rukoillaan parasta. No nyt on rukouksiin ilmeisesti vastattu aika kermasen näköistä. Todella hieno heitto. Joo, se oli vähän onnistunut heitto. Ekalla kerroksella samalla kiekolla laitoin yläpantaan, että täällä Lykylammella. Silloin sitä kiekkoa ei yleensä vaihdeta. Joo, silloin kun sillä onnistuu toi heitto, niin sitä ei kannata vaihtaa. Samulla todella netisti flippaa yli ja sitten feidit varmasti ai siihen. Ai. Sulla on seuraavaksi kuitenkin tommonen alamäkiputti, mutta tää Samun heitto niin on aika tosta sivusta kiva heitto. Ehkä helpompi putti. Joo, ja Toni pelaa nyt tätä epätavallista peliä tähän väylään, että tää on niin luotu tolle rystyheittämiselle, että foreen pitää heittää tuolta niinku oksien ja puitten välistä. Et siinä ei ole niin iso käppi. Tonilla on tässä Zone kädessä. Zone? Kyllä. Oho. Mutta Toni ei pelannutkaan sitä normaalia foreen linjaa, vaan Toni pelasi tommosella suoralla Zonella tommosen ylikääntävä, joka meni tuota väylää pitkin, eikä sitten päässyt feidailemaan hirveästi. Tero on siinä 7 metriä ja varmasti sisään. Näytti jotenkin siihen kameraan aluksi, että jäi olisi joo, pidemmälle. Mutta kyllä. Ja Tonilla on siinä semmoinen 7 metriä kanssa. Viistorinnettä myötäisesti. Verrattuna tuohon Teron puttiin, niin Terolla on ehkä helpompi työ, että kun putotaan ylöspäin, niin uskaltaa vähän runata paremmin. Toni, kun tästä jos runaa ohitte, niin se saattaa lähteä rolliin lujaakin. Eikä näytä olevan hyvä paikka tuo edes, että on tuo puun kyljessä. Ja vähän joo, ei, selvästi, ei saanut selvästi semmoista hyvää stansseja. Vähän tommonen ujo. Ja mulla tuli tosiaan vähän tänne pitkäksi ylös. Olisiko tossa 5-6 metriä alamäkeä. Ja muuten on taas polvella puttaamassa. Se on usein, kun alamäkeen puttaa, niin mielellään menee polvelle, että on vähän enemmän siinä korin tasossa. Kyllä. Hieno. Kyllä, se on siinä. Kelpaa. Siitä on hyvä jatkaa. Ja tässä muuten taas tapahtuu se, että Tonin johto se alkaa hupenee. Nyt on enää 5 heittoa, kun lähti se. Itse asiassa 4 heittoa jo, anteeksi. Ja, kun se lähti, se oli 6 Teroa. Ja meikäläinenkin jo 5 heiton päässä. No, on tässä 5 heittoa, niin kyllä se, joo. Kyllä se on iso johto. 134 metrinen alamäki väylä, 16 metriä on lasku, että vaikka onkin 134 metriä, niin Tero ei hirveän tyytyväinen ollut, että se ei saanut kiekkoa flippaan tossa yli, että vasemmalla puolella autti ja oikealla puolella ei. Sen takia tähän ehkä fore on se, mitä halutaan heittää. Itse oli, tää oli mun avausväylä jonain vuonna Pohjois-Karjalan avoimessa, niin muistan, että Sonja Laine toi Heidi Laineen pikkusisko heitti tässä aivan nostolle. Joo. Kyllä tässä, kun sen saa sen kiekon oikeaan kohtaan menee, niin se saattaa mennä. Ja se tuli vähän liian suoraan. Ja joo. Taisin siellä huuellakin, että osun niihin takapuihin. Foree tonne autin päälle vasemmalle. Ja on se silti putilla. Kyllä, kyllä. Siinä Toni antaa kiviä meikä ihan pettyneenä, kun oli niin huono heitto. Olihan toi hyvä, että kun se näytti tonne tiille sitten siltä, että se meni tonne kivikkoon oikealle puolelle. Tässä on se toinen vaihtoehto, että laitetaan se rysty sinne ja annetaan se antsaa. Ja sitten kun se on tarpeeksi korkea, niin se feidaa ja se on näin helppoa, kun sen osaa. Kermaa. Tässä huomaa just, että joen liitokiekon äijät pelaa forella ja sitten on se ulkopaikkakuntalainen, vaikka Toninkin nyt ulkopaikkakuntalainen on, kun on Jyväskylässä asuu. Tosiaan Samu, niin jyväskyläläisiä, niin pelasi sitä rystyä, kun se fore on ehkä se turvallisempi peli tähän, että se fore pitää epäonnistua, että se on autissa.
Ei ole Toni taaskaan millään ihan herkkuputilla ilmeisesti. Joo ei, ja Terollakin jäi vajaaksi, kun oli niin, ei kääntänyt yli yhtään, niin sieltä joutuu vähän ja pikkusen taas ottaa siitä puuhun osumaan, niin ei päässyt antsaan loppuun asti. Jäi vähän testeri vielä tostakin. Kyllä, Tonilla täällä on semmonen 20 putti pitää putata tommosen, ei kun on siinä aukko, eipä lähtenyt puttaa. Meillä on varmasti kolmosta, kun tietää, että Tero ei ota ainakaan kiinni tällä väylällä. Ja on turvallinen pelata ja siinä annetaan kivet hyvästä suoritteesta, että saatiin se kiekko sinne korille. Ja ei ota Tero. Ei ota Tero kiinni, että Toni ottaa nyt taas yhden johtoaseman enemmän Teroon nähden. Toni käy sitten paarin siivoamassa pois ja sitten katsotaan. Täällä on meikäläisen ja Samun birdie-yritykset ja putit. Kova tuuli. Joo. Tuossa näkee tosta lipustakin, että kuinka tuulee. Tosi puuskittain. Ah. Ei vaan. Alaraut. Tuttu tavaramerkki jo kakkoskierrokselta, jos olette kattonut. Jos ette ole, niin käyköhän kattoon sekin. Samu on siinä neljässä, viidessä metrissä. Rauhallisen näköinen ilme ja no eihän aivan keskellä. Niin. Mitäpä sitä suotta jännittää tuommoisen muovilättyrän heittämistä. Että niin. Nyt en muista mitään, millähän siinä nauraskeltiin. Että olisiko se ollut sille meikäläisen alarautapäivälle taas? Että joo, siinä tosiaan tapahtui jänni ja Tero otti pogiin. Meikä otti paari, otin Tero yhdellä kiinni. Mut Toni taas karkas Teroon nähden. Mm. Samu otti hieno birdi. Kyllä. Kädinä näyttää olevan paikallinen legenda Esa. Kyllä. Tää on ihan selkeä par 4. Kahden heiton par 4, että heitetään ensiksi tonne fore. Oi, oi. Tonne lauta seinämän oikealle puolelle, jonka jälkeen heitetään toinen fore. Näin me pelataan itse, mutta toki rystyheittäjät heittää tähän sit vähän ylikääntävää. Se näyttää oikein hyvältä. Tässä itse asiassa muistan, että meillä oli live tässä ja niin kuin huomaatte, niin vettäkin tulee. Meillä oli live tässä ja live selostaja niin Valasen Ville tuumasi, että se meni vähän liian oikealle. Mä kävin kuiskaan sen live, että se oli täydellinen. Ja niinhän se oli. Se oli ja Tonihan matki. Tonihan matki. Ehdottomasti tuommoista kannattaakin matki. No, tässä näkee tämän, että siellä tosiaan vettä alkoi tulee, mitä tuossa äskenkin mainitsin ja näin. Ja tuuli on aika kova. Pois, jo tietää, että se on siinä nähtiin taas hyviä heittoja. Paikalliset tietää. Kyllä. Ja nyt on kyllä pahassa paikassa. Samu ehkä vähän liikaa luotti siihen kiekon vakauteen ja tosiaan laittoi sitä liikaa sitä antsaa siihen. Kyllä se myös lähti tosi aikaisin kädestä. Kyllä. Mutta fiksusti pelasi nyt, niin mitä tuosta paikasta pystyy. Ja nyt pitää tuon mando kiertää. Niin kyllä. Tässä tosiaan on mando ja tästä käytännössä tonne, mihin Samu heittää, niin noustaa vielä 30 metriä. En ainakaan nyt itse havainnut, mihin se kiekko tuli. Tässä tää kolmikko, niin ollaan aika täydellisellä paikalla. Se on kiva tosta vippasta se kiekko vaan tonne kovasti. Sinne saa oikeasti melkein latasta hitaalla kiekolla täydet, koska siellä on rinne, joka ottaa kiekot vastaan, että se ei voi niinku mennä pitkäksi. Siinä Terolla just nähtiin. On vähän matala. Ei. Ai joo. Vielä lähemmäs. Okei. Tuommoista me en tiennytkään, että siellä tapahtui, mutta sehän oli ihan kelpo. Hyvä, ettei tiedä, mitä siellä tapahtuu. Menee vaan ja katsoa, että nostolla on. Me oli ihan varma, että nähdään kolmas fore.
Mutta näköjään Toni lähtee upsilla pelaamaan sitä tonne. Ja toki Toni on niin varma noissa upseissa. No se meni vähän liian tiukkaan tuohon. Tämä oli jännä valinta kyllä kuitenkin tuo upsi tuohon. Että... Kyllä varsinkin Tonille, että Toni on aika hyvä heittää ja varma heittää sitä forea. Mm. Ja Samulla lähtee täältä nyt paari. Et Samu vähän tuossa alkuun seikkaili. Ja vaan struggle jatkuu. Varmaan haluaa vaan unohtaa tämän väylän. Eipä siihen tainnut jäädä kuin vitonen tuossa näkyykin viikossa. Joo. Tässä huomaa, että kyllä siellä sataa vettä. Että... Tonilla on siinä birdie-putti ja minä ja Tero ollaan nostolla. Mitähän mies mietti? No ei se mitään. Varmaan mietti, laittaa että minäpä laitan sisään. Mikäs siinä laittaessa? Hyvä putti. Bogi nostelee Samu siitä. Ei varmaan ole kauhean tyytyväinen. No ei tällä välillä kyllä Bogi ole koskaan tyytyväinen. Niin lyhyt par nelonen, että kaksi heittoa. Ja... Mutta kyllä se melkein oli siinä vaiheessa jo tähtiin kirjoitettu, kun katso mihin se avaus meni. Kyllä. Et se, että jos se epäonnistu avauksessa, niin Bogi on aika herkkä. Sitten tulee mielenkiintoinen väylä. Tässä saa painaa ylämäkeä. 20 metriä nousuun. Joo. Jos et ole ennen ylämäkeä heittänyt ja tuu tälle väylälle, niin voi olla, että... Siinä näkee sen nousu, että... Tässä saa 50 metrinen väylä ja saat kiskasta oikeasti melkein hanat. Mäkin heitän zonella. Todella hyvän näköinen. Pikkusen meni tuonne liikaa kippas yli, että oli sen verran alivakaampi zone. Taisi jäädä kuitenkin ihan ok mestoille. Joo, olisikohan se siihen johonkin kympiringin tuntumaan jäänyt, vaikka se nyt puuhun osuu. Mutta tässä on monesti nähty se, että... Ja taas lähtee. Kyllä, ja tuli muuten hyvin. Tuli todella hienosti. Ja todella kevyen näköisesti. Joo, kyllä niin kuin sanoit, niin Tonilla on lentopallotausta ja ehkä tässä sen näkee, että... Niin se ei tarvi hirveätä repimistä noihin upseihin, mitä se normaalisti näyttää. Oi, miten kermasen näköinen. Nyt en kyllä nähnyt ihan... Mitä siinä? Mutta pikkusen taisi mennä oikealta. Mutta oli... Se. Tosi eleetön. Tässä nähtiin muuten tällä välillä juuri kolme erilaista heittotyyliä, joten jolla kiekon voi avata rinkiin. Mm-hmm. Samu on Samu siellä. Ekana puttaamassa siitä puiden välistä. Olisiko tästä joku seiska? Ei hirveästi pidemmältä näytä. Oh. Vähän jää toi haara tonne. Ehkä ylämäkeen. Sitten Toni on siinä samoilla etäisyyksillä seiska. Mutta Tonilla on sitten semmoinen paikka, että tästä kun laitat ohitteen, niin sä voit kirjoitella itsellesi lappuun nelosta. Aika usein toi on niin jyrkkä rinne, että sen kiekon ei tarvitse tulla tohon, kun alas ja se lähtee lujaa rollailemaan. Eipä Toni semmoisia tullut ajattelemaan, että laitetaan kiekko kovaa keskelle, niin se on siellä. Mulla on taas sitten Tonia vastaan erilainen tilanne, että mulla on ylämäkeä, ehkä vähän turvallisempi putata. Joo, tossa ohi kun menee, niin ei pitäisi hirveitä tapahtua. Teillä tosiaan vähän vettä tuli, eikä meidän ole saada tuo kiekkoa näköjään millään kuivaksi. No. Tässä oli itse asiassa semmoinen tilanne, että mä olin ihan rikki ja loppu ton nousun jälkeen. Mulla oli pakko kysyä, että kumpi on kauempana. Että mä sain hengähtää 10 sekuntia. Ja sitten siinä vaiheessa, kun Tero sanoi, että Toni taitaa kiekon verran olla kauempana, niin mä henkäsin oikein kovasti, että tuumasin, että nyt saa minuutin hengittää rauhassa, kun Toni alkaa lämmittää puttia. Siellä lähtee dieselmoottori käy. Kyllä. Siinä kolme birdia ja yksi paari. Joo, harmillinen. Kyllä. Sitten tullaan, yllätys, Nykylammen ehkä helpoimmalle väylälle. No kun täällä on, tääkin on tämmönen foreherroja väylä. Kyllä, mutta mikä tästä tekee helpoimman on se, että ei tähän birdie oteta eniten, vaan se, että tähän ei oteta myöskään bogeja. Joo, tähän bogi on kyllä aikamoinen katastrofi. Kyllä. Että tässä niinku heitetään tuommoista ylikääntävää
vähän ylikääntävää ja sit se pitäisi ehkä vähän palauttaa. Et mulla se ei nyt palauttanut toi zone, kun se lähti vähän liian tiukasta käpistä. Tuo on silti esteetön putti noin 10 ringin reunalla. Joo, siinä olisiko se 8-9. Mitä tekee Toni? Toni lähti heti troijaa. Ei saa tarpeeksi kulmaa siihen. Ja... Nyt ollaankin jännässä paikassa. Tuolta se bogi voi olla mahdollinen. Mutta on sielläkin niin, vaikka se näyttää tästä niin synkältä, niin on siellä tiloja. Tero heti A2 ja se tulee nätisti siihen vähän vajaana. Terolla näyttäisi olevan kans nyt hyvää tekemistä tää kierros, ainakin tää alku ollut. Kyllä. Samu heittää sitten rystyä. Kaikki muut heitettiin forea ja Samu taas ulkopaikkakuntalaisella laittaa rystyä. Se rystyongelma on juuri se, että se feinaa tonne liian kaukas korista. Ja niin kuin sanoin, niin täällä ei niinku, vaikka se näyttää synkältä tosta tiiltä katsottuna, niin kyllä täältä tiloja löytyy. No selvästi. 25 metriä maksimissaan tässä Tonilla on ja ihan puttilinjaa ja Toni rangella, mutta Toni päättää näköjään taas pelata korjalle ja minimoida virheet ja riskit. Mulla on siinä se 8-9 putti. Ja paikka ottaa taas Tonia yhdellä kiinni. Hieno. Sehän otetaan. Ja siitä fist pumpit, hyvä putti ja mukava lähtö. Noit on kiva laittaa. Noista tulee loppukierroksille itse luottamusta, kun naulaat tuommoisen noin 90 metrin. Siinä nyt mä pääsin jo kutkuttelemaan niin sanotusti Tonia kylkiin. 7 heitä ero on tässä 8 väylän aikana. Mä oon ottanut jo 3 kiinni. Se on kyllä hyvin. Ja Terolla on paikka tehdä nyt sama. Mie siellä juoksentelee Teron linjalta pois, vaikka Tero huutelee, että ei tarvi. Ja kyllä, näinhän siinä on nyt tapahtunut. 8 väylällä pelattu ja Toni on otettu 3 heittoa kiinni. Joo. Liekö tästä jännät tuonne paikat saadaan. Siinä Samu ja Toni kerää ne paarit pois ja se lähettää 9 väylää kohti. 9 väylä, 205 metriä pelkkää suoraan. Joo, tässä on painaa suoraan heittoa. Tähän on. Tähän väylään pelataan. Kahdella eri tavalla pelaat sen midariheiton tai sit pelaat driverheiton ja yrität päästä mahdollisimman pitkälle. Itellä on se, että mä yritän päästä mahdollisimman pitkälle, jotta mun lähäri olisi mahdollisimman helppo. Nyt fore lähtee tuulen mukana nousemaan ja yritän sinä viittoa tuota puuosuma, mutta ei. Ei se ota. Toi on synkkä paikka, mutta toi ei on. Se... Tuolta vielä paarin voi taistella, paarin mutta voi kyllä taistella, birdi voi aika lailla unohtaa. Tero lähtee kans heittää jollain väylän driverillä ja nyt otti kyllä synkää ja morjesteli sinne kiekolle. Ja tossa näkee Teron niinku pelihuumori, että todella ruma kikki, mutta silti vaan naureskellaan heitolle. Ja mennään seuraavaan heittoon kohti. Sen takia lähtee sitten pelaa taas tätä safety-ratkaisua, että lähdetään zonella ja toki tässä tilanteessa ehkä on vielä niinku turvallista lähteä, että on nähnyt, että nyt ne jahtaajat ketit, ottaa jotka... kiinni, mutta sitten on ongelmissa ja todella loistava heitto Tonilta, että semmoinen 90 fore tuohon keskelle väylää. Tosta on mukava lähteä tykittämään. Joo, just olin sanomassa, että siinä varmaan oli Toni vähän huokassut helpotuksesta, kun tajus, että kaksi kirittäjää, jotka takaa sieltä tulee, niin... Kyllä. Ja Samu heitti tässä driverin kanssa ja tuossa oli Samulla ongelma oli se, että se ei ihan jaksanut kääntää tarpeeksi, että se olisi ollut täydellinen. Tero siinä yritti seistaa väylää, mutta se viimeinen puu otti sen kiinni ja ei jäänyt muuten helppo paikka. Se jäi tänne väylä oikeaan reunaan vielä pikkasen metän sisään. Et tässä niin kun Tero lähtee kolmas ja Toni näkyy tuolla vasemmalla. Toni varmaan tässä vaiheessa hengittää aika syvään, että nyt helpottaako tämä homma sittenkin. Oh! Patentilla ei ole helppo heittää. Ei.
Mutta siinä taas niin neljäs heitto lähtee, niin seuraavaksi niin tuumas, että väylä. Ensimmäistä kertaa sitten T-boxi. Niin kyllä. Tonilla on siinä semmoinen reilu satkumatkaa. Kyläpä näyttää hyvältä. Hyvältä. Just sitä. Otti aika rajut skipit kyllä, mutta... Joo. Mutta olipa hyvä heitto. Oli. Ihan nuoli noita oikeamman puolen puita. Mulla tuli tosiaan... No mulla tuli se fore tarpeeksi pitkälle, että mulla on täällä vielä ehkä chanssi jopa birdiin. Pitää olla kyllä aika maaginen heitto. No on tos omalle forelle hyvät käpit. Mut ei niitä käppejä voi hyödyntää, jos kiekko lipeä kädestä. Se on totta. Sitten Rolla lähtee tästä neljäs heitto, eikö niin? Joo. Vai olisiko jopa viides? Ensimmäinen mettää. Sitten safe. Joo. Ja taas ollaan tämmöisessä vaikeassa asennossa. Niin kuin huomaa, niin joudun venyttämään ja itse haluan päästä sille forelle. Ja vähän taas lipeä kädestä ja ei olla niin, niin pahassa troublesissa, että Toni jo varmaan tässä vaiheessa oikeasti huokasee, että mun lähtee täältä neljäs. Siinä yhdellä väylällä melkein otetaan ne kovalla työllä ansaitut. Kyllä, ja sitten vielä pitkäksi. Voi voi voi. Nyt on struggle päällä. Samulla. Olisiko tää Samun birdi? Birdi yritys kyllä. Hyvä yritys. Et Samu heitto jäi nyt jostain syystä kuvaamatta. Eli ehkä siitä syystä, että allekirjoittanut rypäsi tuolla metsässä ja Samu kerkesi siinä välissä heittää. Mut joo, Tonilla on täällä kympin rajoilla birdi putti. Nyt olisi tässä aika, olisi... aika naula-arkku, kun laitat tänne. Kyllä. Kaverit ottanut kiinni. Kolme heittoa sua kahdeksalla väylällä, niin otappa ero takaisin yhdellä väylällä. Niinkin voi tehdä. Tässä on legendaarinen ense. First we give them siima, then we pull the matto alta. On, törkeä. Joo, ja mulla lähtee tässä... Fiksusti pelattu väylä. Kyllä, mulla lähtee tässä nyt bogi. Ja vielä on tekemistä. Vielä on semmoinen 8-9 metriä. No hyvä putti sieltä onneksi. Putti. Siinä tommonen laimee taputuksille yleisöä kiittää. Ja Terolla lähtee tässä tuplapoki. Onko tuplapoki? Olisiko näin? Ei, kun tämä oli pokiputti. Kyllä. Tämä oli pokiputti. Siinä, niin kuin, siinä jaatelen Teroa parhaimmillaan. Luulen, että Tero ei halua hirveästi muistella, miten tää väylä meni. Ei. Kotona. Toni teki sinne temput. Toni otti birdin ja minä pogin ja Tero tuplan ja Toni kairasi eron taas kuuteen. On kyllä. Sitten mennään etukympin viimeiselle väylälle. Tän tason ukoille kyllä väittäisin, että aika... No en sano ehkä mikään gimi, mutta varmasti yksi lykyn helpoimpia väyliä, sanotaan näin. Joo. Toni laittaa ehkä vähän liikaa vähän kulmaa. Vähän shankkäs tonne vasemmalle. Pikkusen ehkä antsaa liikaa ja siitä jää vielä puolet väylästä suorittamatta. Tähän normaalimpi peli on ehkä tämä rystyheitto. Mutta tätäkään väylää ei oikeastaan saa heittää sitten pitkäksi, koska siellä takana on monttu. Tai semmoinen rotko, että se on äkkiä sitten, kun heitetään pitkäksi, niin se on 13 pitkänä. Et tässä on niinku oppikirjamainen suoritus, että jätät kasin vajaaksi ja otat halfpipin käyttöön ja rollaat milliin. Erittäin hieno heitto. Putsi, mutta ei ihan flippaa. Joo, ja sitten se osuu tuohon vasemmassa laajassa olevaan yksinäiseen koivuun. Siinä oli ehkä liikaa haiser kulmaa vaan. Joo. Tero heittää fragmentin. Tää on ehkä se optimaalisin linja, että heitetään se vähän nousappina tonne
oikealle ja annetaan se feidata siihen. Mut se oli Terolta muuten hyvä heitto tuplabogin jälkeen. On. Tai siellä Tero jotain sanoi, että tosta voi missata putin. Tonilla on siinä tosiaan se 30 metriä matkaa. Tää taas oli joku berg tai joku vastaava, että ei sitten liitele ainakaan pitkäksi. Mulla on se sama melkein 30. Meinaatko runata? Ei, kyllä tää oli, siis tällä väylällä niin, no tästä ei edes näe sitä, mutta ei tällä väylällä niinku noilta paikkeilta runaaminen on itsemurha niin sanotusti. Tästä näkee jonkun verran tota takostaa. Joo, ja sitten toi tukki, mikä menee tossa, niin sekin tulee, jos se menee riittävän pitkälle tonne, niin tulee ikään kuin vähän, ja vähän jopa peliin. Kyllä. Siitä jonossa keräillään kiekkoja pois ja Tero keräsi ensiksi birdin ja sitten minä ja Toni paarit ja Samu keräsi birdin kanssa. Birdin. Hei, siinä oli meidän etukymppi kolmannelta kerrokselta Pohjois-Karjalan avoimista ja siellä on tapahtunut vaikka mitä. No siellä on kurottu ero kiinni, mutta sitten se ero on otettu takaisin ja näin poispäin. Meillä taitaa tulla aika kutkuttava takakymppi. Aivan varmasti ja kiva, että kattelitte tän ja tervetuloa katsoa myös se takakymppi. Yes. Nähdään siellä.